Johon mennäs tuottaa tuskaa, mutta onnistu se sentäs. Tässä on vanha ja uusi on nyt siellä ja sen parihan on mulla koton. Tää on vieläkin lämmin. Joutui 12 tonnia pistää prässiä painoa ennen kuin toi meni tuohon sovitteelle. Kun eihän se millään vittu se on muuta kiinni kuin pelkästään tällä. Et se on vaan niin tiukka. Oho, ei muuta kuin kasailemaan. Se kaikki johtuu siitä, kun ei ollut kaljaa. Niin siksi nämä hommat ei meinannut luistaa. Mut kyllä tästä selvitään. Se on moro.